Männä viikolla minulla oli hieno kokemus. Pidettiin strategiatyön kick-off kaikkien kanssa nettivideokokouksena. Ihmisiä ilmestyi kokouksen sivulle. Pieniä videonaamoja tuli vierekkäin lisää ja lisää. Iloista keskustelua syntyi. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun heillä tehtiin näin. Toimitusjohtajan lyhyen avauksen jälkeen alettiin heti töihin. Pyydettiin kommentti digitaululle. Mikä muuten on nykystrategiamme? Kaikki kirjoittivat ja näkivät myös toisten vastaukset. Hiljaisetkin saivat äänensä kuuluviin. Sitten valitsin muutaman kertomaan pointtinsa ääneen. Etenimme pieneen alustukseen strategiasta ja nykyajattelun haastamisesta. Ja aina perään kirjalliset pulssikommentit sekä niiden joukosta muutamat suulliset. Tämän jälkeen toinen alustus toiminnan merkityksestä asiakkaalle. Ja vastauksia selattiin yhdessä. Lopuksi esittelimme työprosessin, jossa työpajojen välissä tapaamme kaikki tuossa ja tuossa. Uutta on se, että puolivalmista strategiaa kommentoidaan. Kaikki olivat mukana alusta alkaen ja tarve tehdä jotain voimistui. Saimme huikean hienot loppupulssit. Vanhalla tavalla johto olisi vetäytynyt kammariinsa analyysivaiheeseen, mutta tässä tunnin kokouksessa syntyi tuloksia heti. Näin nykyään ei ole vaikeaa.